käsilaukkujen esittelyvideo. Ja näitä laukkuja mulla on 5 kappaletta. 5 kappaletta. Mutta ennen kuin mennään itse videon aiheeseen, niin mulla olisi pikkuinen pyyntö, joka merkitsee mulle paljon. Sellainen, että jollet ole vielä tilannut mun kanavaani ja tykkäät katsoa videoitani, niin ole kiva ja paina sitä tilaa nappulaa, niin teet mut tosi iloiseksi. Ja samalla mä haluaisin kiittää jo mun tämänhetkisiä tilaajani siitä, että olette pysyneet mun matkassa jo pitkän aikaa. Ja sitten tietenkin niille tilaajille, jotka ovat uusia, niin tervetuloa. Kiitos vielä kaikille. Mutta nyt mennään ensimmäisen laukun pariin. Ja kyseessä on laukku, joka on vain tätä videota varten hankittu. Elikkä käytännössä mulla on siis vain 4 käsilaukkua, koska tätä ensimmäistä laukkua mä tuskin tuun käyttää, mut kuka tietää. Ja tää laukku oli siis sellainen, että sen vieressä oli samanlainen laukku, mikä oli pinkki. Ja jos se pinkki olisi ollut hyvässä kunnossa, niin mä olisin sen napannut mieluummin kuin tämän. Mut siinä mä kuitenkin nostin tän laukun, koska tää oli sen vieressä ihan identtinen. Ja tää on siis ihan harmaa, mikä ei ole eikä just sellainen mun lempikäsilaukun väri. Niin kuitenkin niin, kun mä sitten nappasin tän laukun mun käteeni, niin herranen aika. Kuulkaa minkälaiset ASMR-äänet se päästi. Niin siksi mä sen ostin. Se oli vaan 5, että ei se nyt niin kauheeta ole. Mutta siis tää on, kuulkaa, niin 5 ASMR-värtti. Tämän näköinen kapsäkki. Ja ei tietenkään ole mikään Valentino kopio olevinaan. Niin aloitetaan tästä ASMR-ihmeestä. Mitkä natinat ja kilinät ja tää on ihan käyttämätön. Täällä on vielä tällaiset pikkuset jalat ja kaikki. Eli tässä on tämä V. Ja sitten tällaiset kultaiset tässä edessä. Nyt kun mä tätä vähän niin kuin naputtelen, niin tää on niin kuin muovia nää, ettei oo edes mitään metallia. Takaa täältä löytyy tällainen pikkuinen lokero. Sitten sisältä. Tässä on vetoketju tässä. Tää. Se on vaingostas nyt auki.
sivutasku täällä. Siis tää on ihan hyvin tehty siis, että nämä vetoketjut tuntuu ihan hyviltä. Ja sitten on vielä tällainen vetoketjuton tasku. Ja sit mulkas tässä on sivussakin tällaiset vetoketjut. Sit saa laukun vielä suuremmaksi. Tää olkain, niin sitä ei ollut tässä, mutta ei se haitannut. Mä oikeastaan toivon, että joku muu ASMR-artisti tekisi tästä videon, niin mä voisin nauttia tästä enemmän huomattavasti, jos joku muuten tekisi näistä äänistä. Tässä ensimmäinen. Sitten mä näytän tän laukun. Joka oli mulla What's in my bag? Mitä on mun laukussani videossa? Se laukku. Mä oon käyttänyt tätä vaan New Yorkissa viime toukokuussa. Jota varten mä silloin tän ostinkin. Tämä on DKNY Donna Karan. Oisko ollut näin? New York. Ja täällä on jotain pientä likaa tossa ja olisiko ollut jossain tuolla. Ja mä tykkään niistä tosi paljon, koska ne on mun matkamuistoja. Täällä on sivussa tasku. Tää on muuten tosi kiva värinen nämä metalliset osat tässä, kun tää ei oo niinku kultainen eikä hopea, vaan molempia värejä. Mikä on tosi kiva. Tämä on tekonahkalaukku. Ja sitten tässä on ohut tällainen hiina, mikä on kivaa. Eikä haittaa, koska ei täällä hirveästi ole mitään sisällä.
ettei se sitten paina olkia. Ja sisällä on sivutasku ja vetoketjullinen sivutasku. Tavaa siis silleen ollakseen tää niintainen laukku. Ei tässä olisi niinku hirveitä mikään niinku superkallis laukku ollut, mutta olisiko ollut joku 80, 90. Niin tää kangas täällä sisällä niin tuntuu ihan siis tosi halvalta. No. Enää en tätä muuten ostaisi, koska mä näytän seuraavaksi laukun. Oli mun kaverilla siellä New Yorkissa ja ai että kun hän voisi tanssia sen laukun tosi hyvin. Tää oli tosi hankala, koska tää on kuitenkin aika iso. Eikä täällä ollut niin paljon mitään, että olisi edes tarvinnut olla näin iso. Mutta on varmaan sit sellainen laukku, kun voi laittaa, kun menee vaikka johonkin häihin tai kun sinne voi jättää sit sinne pöydälle, jos menee tanssimaan. Ei oo kyllä mitään häitä nyt juuri tulossa, mut kaipa niitä jossain vaiheessa tulee. Mä olin muuten parturissa kampaajalla ja mä laitin vähän raitoja tähän eteen ja sit tänne taakse muutaman. Ja sitten mut leikattiin 20 senttiä ja vieläkin on näin pitkät. Ja sitten kun mä en oikeestikään siis sydämellä mä en eka hiffannut, että se kampaaja oli leikannut mut jo 10 senttiä, kun mä luulin, että hän siellä tarkasteli mun hiusten kuntoa tai jotain ja meni tälleen sitten siellä harjan vai kammankaan, varmaan kammankaan. Ja tää oli siis ennen kuin mun laitettiin raidat, että yleensä mulla on leikattu vasta sit sen jälkeen, niin sitten hän sit siellä jotain puhelin ja mä olin puhelimessa, niin mä en sit silleen niin kuin kiinnittänyt huomioon. Ja sit hän otti nää hiukset ja laitti näitä mun eteen ja sanoi, että onks nyt parempi? Sitten mä olin niinku, että mitenkä niin parempi? Tässä on nyt se 10 senttiä leikattu, kun sä pyysit. Ja mä olin, että ai jaa, että en mä edes huomannut. Mä sanoin, että otetaan nyt sitten toiset 10 senttiä vielä. Niin nyt mä huomaan kyllä. Mut siis niin kuin sanoin, niin melkein olisin voinut vielä ottaa sen toisen 30 senttiä. Mut siis tää nyt tää kolmas laukku. Ja tää olisi sellainen laukku, minkä mä ottaisin nyt New Yorkiin. Tai milloin vaan mä menen yökerhoon sitten. Aina kerran 10 vuodessa, mutta tää ei ollut vielä siis missään. Ja mä oon ostanut tää jo aika kauan aikaa sitten. Mä käyn ulkona siis niin harvoin, ja oikeesti niin harvoin. Ei välttämättä edes kerran vuodessa
joskus näyttänyt tämän videon, että mitä mä oon ostanut. Niin tää on sit se, jota ei oo kertaakaan sit vielä käytetty. Mut tällainen oli siellä mun ystävällä New Yorkissa ja hän niin tanssi, kun hänellä oli, kun tässä on just tällainen käsihiina. Mites tää nyt menee? Näin. Niin tällainen vaan kädessä ja siellä sitten hän joras. Niin mä ajattelin, että mä haluan kans tällaisen. Ja tää on vähän ikävä vaan silleen, että tässä on kiva tää etuosa. Tässä on muuten pikkunen leijonakin. Niin kun mun pitäisi pitää sitä näin päin, koska mä oon vaan suuri, niin sit siinä on tää vetoketju, mutta ei se nyt haittaa. Voisin vähän esitellä tätä nyt sitten. Eli kulta yksityiskohdat tässä. Tykkäisin enemmän, jos olisi hopeiset, mutta olkoon nyt mitkä on. Koska mä aiemmin tykkäsin kultaisista. Tämä asti vajaa sen takia, koska tää oli edullinen ja tää oli just sellainen, mitä mä kattosin ja yrkeettiin ja mä löysin tän TK Maxxista täältä. Niin kuin muuten tuo edellisenkin laukun. Eli tässä on edessä tällainen petoketjullinen tasku. Ai siellä on jotain. Miksi täällä on jotain, kun mä en osaa käyttänyt tätä? Ai täällä on tällaisia mattajuttuja, että sit jos tulee hiki, kun menee tanssiin. Mä oon nyt niinku varustautunut täältä, kun mä käyn sitten ulkona joskus 5 vuoden päästä. Tosi tällaisia, tiedättekö tällaisia? Tällaisia vähän niinku voipapereita. Joilla sit laitetaan näin, kun pitää ottaa vähän öljyä pois päästä otsalta. Nyt ei ollut kyllä ihme. Yleensä on jotain. Mutta mä laitan sinne takaisin tonne sit, jos mä joskus sit tarviin tätä. Niin siinä oli sellainen tasku. Tänne kyllä ei sit tuu mahtuu yhtään mitään muuta kuin pankkikortti. Kotiavaimet sille, ettei oo mitään muuta kuin vaan avaimet, ettei oo mitään avaimenperiä. Ja sit puhelin. Eikä mitään meikkejä mukaan, mut en mä kyllä ottaiskaan mitään. Huulipuna ehkä. Eikä tänne vois mahtua sellainen joku pieni huulenrajauskynä vaikka. Niin tää on niinku kukkaro sitten. Tämmösiä lokeroita. Ja sitten tässä on paljon tilaa niinku pankkikorteille, mutta ottaisin vaan yhden mukaan. Sitten tällainen mihin voi laittaa vaikka jonkun. No vois laittaa vaikka supin kuvan kun menee ulos. Ensin kun jos ihmiset, ketä mä en tunne, tai vaikka mä tunnen, niin alkaa puhua vaikka lapsista ja lapsista ja näyttää valokuvia, niin mä voin näyttää sit mun lapsen kuvaan. Sitten tässä on tää paikka puhelimelle. Mä oon testannut kyllä mun puhelin
sitten neljäntenä on tällainen laukku merkiltään Labantelanden. Ja tää on niinku ihan oikee vegaaninen designeri brändi. Kato, tässä on kans tällainen vähän niinku Valentino Fe. Tää laukku on hirmu painava. Täällä on myös tällaiset pikkuset jalat. Harvoin mä just leikkasin kynnet, kun mä yritin pitää niitä pitempinä ennen kuin niin kauan mä teen tän videon, mut mä en vaan voinut sietää sitä oloa, että oli pitkät kynnet. Mä jätin ne silti niinku silleen, että se on niinku pari milliä tätä videon varten, että yleensä mä pätkäsen ne ihan lyhykäiseksi. No niin, takana on vetoketju, jossa on hyvin painava tää vetoketjun avuri. No niin, eli täällä on tää hyvän kokoinen tasku. Tää on aika jännää, että näin tälleen kun katsoo äkkiä, niin tää näyttää ihan samanlaiselta naalta, tekonaalta, mitä nyt onkaan, niin kun se harmaa laukku oli vähän niinku saman tyyppinen ja mut tämä on tällainen Labante. Ja täällä sisällä on tällainen söpö pieni ketjullinen tasku. Ja sitten sivussa on myös tällainen isompi tasku. Sitten täällä on tietenkin tää hiina. Tää on tosi hyvä, että tässä hiinassa on tällainen osa täällä, kun tää laittaa olalle tai käyttää crosspadina, miten vaan, niin tää on ihan hirveen painava tää laukku. Mites tän nyt sais? Pitkä. Tää hiina. Mä muistan, kun mä sain tän, niin mä olin niin pettynyt. Ja mä en ymmärrä, minkä takia mä en sitä silloin lähettänyt takaisin. Ja mä luulen, että sen takia, että mä halusin jotenkin kannustaa niinku vegaanista laukkubrändiä. Koska mä muistan, että tää oli silloin valokuvassa ensinnäkin. Tää oli silloin niinku ihan siinä nude-värinen. Ja tää ei oo nude, vaan tää on siis tällainen pinkki. Ja samaten nää hiinat on niinku oikees elämässä tässä
sellaiselta paljon hillitymmältä kullanväriseltä, enemmän semmonen vähän niinku oli toi mun Deko NY-laukku. Niin sit kun mä sain tän, mä olin, et ei voi olla totta. Et ei oo kyllä yhtään sellainen kuin mä haluin. Mutta on nyt mikä on. Ja hyvässä kunnossa olen pitänyt sitä. Eikä täkään ollut kyllä hirveästi käytössä. Pidän sitä tällaisessa pölypussissa, jossa se tuli. Ja mä oon säilyttänyt täällä kaikki. Mitä täällä oli silloin, että Labante, tää on lontolainen 2009 perustettu. Joo. Ja nyt mä muistan minkä takia. Koska tää oli vegaaninen tuote ja sitten ne antoi 10% eläinten hyvän tekeväisyyteen. Nyt mä muistan, mä en ois muistanut muuten. Minkä takia mä sitten silloin aikanaan ostin. Ja sitten siinä oli tuolla laukussa tällainen kiitoskortti. Hyvät on säilyttänyt nää. Tulee hyviä ääniä. Ja sitten mä oon säilyttänyt peräti tällaisen, missä on tää ihan tää hintatäki siis. Siinä se on, että on hyväksytty vegaani organisaation laukku. Joo. Niin tiedätte, siellä oli vielä tää kuitti sisällä. Katsottiin jo mitä mun osoitteita tässä. Ei oo. Niin tää laukku oli sen niminen kuin Kensington Nude Vegan Crossbody Bag. Mut sit mun kaikkein ylivoimaisesti kaikkein eniten käyttämä käsilaukku on suomalaista tekoa tietenkin. Ja se on tällainen Marimekon. Mitäs likaa siellä on? Marimekon ihan siis tällainen peruslaukku. Tää on kyllä jo aika vanha. Minkäs teet kun on Marimekko, niin tää kestää sit niinku aina. Mulla ei enää yhtään hajua, et mikäkään tää oli nimeltään. Mutta on niinku täydellisen kokoinen. Se on tän levyinen. Ja tän kokoinen, niin tänne sit menee kaikki. Ai että, laatuvetoketju. Niin pehmeä. Loistaa kuin unelma. Ja tää on tällainen peruslaukku. Täällä on tasku. Ja sitten edessä on tää tasku. Mahtaako täällä olla muuten mitään, että mikä tää nimi olisi ollut?
käsilaukkoa, joista oikeastaan niin kuin on 4. Harmaa taitaa lähteä eteenpäin johonkin toiseen hyvän tekeväisyyteen.